Olen tietoinen asiasta. Mustalaisilla on niistä sorronajoista oma laulu. Sitäpä en tiedä. Jälleen nousee tämä tuskani, niin kuin eilen kaikki käynyt pois. Osoittivat mulle kastini, siirtolaisen tie vain näytettiin. Kenni saa videota kuvaa. Veljeni nuori, älä koskaan unohda tuskaa, se paina mieleen. On verivirrat, jos et turhaan, ja mustalaiset saaneet murheen. Veivät veljeni, veivät äitini, syyttöminä heidät mistattiin. En laulaa enää enempää. Niin yksin lauluksi. Viljasta. En ole kuullut Leena tuommoista laulua koskaan. Muistatko Markku Putkonen ja Horttola Kaala? Horttokaala. Laulu. Putkonen ja Horttokaala. Harko Putkonen, se oli se tumma isomi. Joo, oli. Tarkoitus.